A young student came to study math, science, and history, never dreaming she would learn something that would save her life. I think Adventist education is a big mission field in Africa in general. There are more non-Adventist than Adventist students, even in this school. Only about 5% of the students at this Adventist secondary school come from an Adventist background. This provides a huge mission opportunity to share the love of Jesus in Cameroon's capital city of Yaoundé. You cannot be idle. There are many people coming in the office talking about their problems, and you have to follow them, to pray with them. One day, a student named Kamho came into Chaplain Yetna's office looking for help. She was in pain because she had a medical issue with her heart. After many doctor's visits, it was decided that she needed surgery. She didn't come from a Christian home, but Chaplain Yetna taught her about prayer. I told her that prayer is a dialogue between her and God, her heavenly Father. I told her that if she believes in God, there's no problem, nothing impossible to God. And I even challenged her to start praying every morning and every night for that particular problem. After Chaplain Yetna and Kamho spent weeks praying for her heart issue, the doctors were surprised at what they saw. I was praying. Maybe the fifth time that I went, he said that the doctor was surprised that what happened, I'm not seeing the disease more. And the doctor called the parents in the office, in the laboratory, to ask them what they gave her. And they told the doctor nothing. The heart issue had vanished, and the only medicine given was prayer. Now he has made me to learn that God is the first thing that we should think in life. It's all. So now that he has told me this, I've started praying with him every day. The Adventist Church in Cameroon is concentrated in the southern part of the country. Church leaders want to impact lives like Kamho's in the northern region of the country as well. Currently, there are no Adventist schools in that area, making it a tremendous mission opportunity. It is very important to build a school in the northern region where there are many non-Adventists and even many non-Christians. It is very important, firstly, for the mission, because, as you know, we have to reach the regions that may not have heard about Christ. There is already a plot of land dedicated to the new school building. They have blueprints and a vision of what the school will look like once finished. This 13th Sabbath offering will go to help the church in Cameroon build their first school in the northern region. Please pray for this project, which will provide an opportunity to spread the gospel to unreached people. Thank you for your support of the 13th Sabbath offering. Siunattua sapattia jokaiselle ja ihana nähdä teitä, jotka olette paikalla ja siunausta myöskin sinne ruudun äärelle. Vuosi on niin kuin lopuillaan ja en tiedä millaisen ajatuksen ajattelet mennyttä vuotta, mutta mulla oli ajatus kiitoksesta ja luen täältä psalmista 136, 4 ensimmäistä jaetta. Kiittäkää Herraa, hän on hyvä. Iäti kestää hänen armonsa. Kiittäkää Jumalien Jumalaa, iäti kestää hänen armonsa.
Kiittäkää valtioiden valtiasta. Iäti kestää hänen armonsa. Hän yksin tekee suuria ihmettekoja. Iäti kestää hänen armonsa. Sen armon varassa, mikä Jumalalla on, niin on ihana vaeltaa tätä elämää. Ja myöskin sitten se, että en tiedä mitä ihmettekoja sun elämässä on tapahtunut, mutta mun elämässä on monta semmoista asiaa, jos miettii mennyttä vuotta, niin mistä voi kiitollisin mielin sanoa, että Jumala on tehnyt ihmeitä. Ja toivon, että voit mielessäsi niitä ajatella tässä samalla kun rukoillaan. Rakas pyhä taivaan Isä, kiitos, että sun lapsina saadaan tulla sun eteen yhdessä tänä sapattina. Ja kiitos niistä lahjoista, niistä ihmeistä, niistä kaikista kokemuksista, joita me on menneen vuoden aikana saatu kohdata sun kanssa. Kiitos myöskin siitä valtavasta rakkaudesta, jota meitä kohtaan osoitat ja siitä armosta, jota meille annat. Kiitos, että sen varassa saadaan kulkea joka hetkiä, olla tässä hetkessäkin tänään. Ota vastaan meidän kiitos ja ylistys ja kiitos, että saadaan olla tässä yhdessä laulamassa, kiittämässä, rukoilemassa, kuulemassa sanaa. Anna Pyhä Hengen täyttää meidän sydämet ja avata ne sulle tänään ja sun rakkaudelle. Jeesuksen nimessä, amen. Lauletaan. Tulkaa Jumalan kansa. Hän kutsuu juhlaan suurimpaan meitä jälleen tänä aamuna. Noustaan yhdessä laulamaan aamusta iltaan. Hän kutsuu juhlaan suurimpaan.
tässä vuodenvaihteen tuntumassa ihan väkisinkin katsoo vähän mennyttä vuotta ja tulevaa vuotta ja miettii, että mikä omassa elämässä on sellaista, mitä haluaa säilyttää ja mitä kenties haluaa vielä jollain tavalla uuden vuoden aikana muuttaa. Mutta on jotain, joka on meille pysyvää. Se on joku sellainen, Jumalan henki, joka ei muutu. Se on halki aikojen sama. Ja se on myöskin se meidän elämän turvakallio. Lauletaan yhdessä laulu halki aikojen. Ja seuraavan laulun Laskeudu henki myötä voimme laskeutua myös rukoustuokioon. Antaja
Olkaa hyvä ja istukaa. Rukoushetken aika. Ja jos teillä täällä on jotain semmoisia asioita, mitä toivotte, että yhdessä seurakuntana pyydetään, kiitetään, ylistetään, mitä teillä on mielessä, niin nyt olisi hyvä hetki käden nostolla osoittaa, että mikki tuodaan teille sinne. Katsotaan, onko tullut ainakin yksi rukouspyyntö on tullut. Kiitos taivaan Isälle kuluneesta vuodesta. Pyydän esirukousta lasteni perheiden pelastuksen puolesta ja omasta puolestani. Taivaan Isä tietää asiani mummo seurakunnasta. Oliko muita? Oliko muuta asiaa? Tämmöistä yhteistä asiaa tavallaan. Tosi moni perhe meidänkin seurakuntaperheessä nyt sairastelee. On Kyllä. Kaikenlaista infektioita pyörimässä ja pitkäaikaisia tauteja. Että rukoillaan heidän puolesta, että he sais vielä nyt sitten tätä loma-aikaa viettää terveenä ja virkistyä ja voimautua. Joo, se on harmi, että usein silloin kun on loma, niin sitten sairastetaan ja tuntuu, että tällä hetkellä ihan poikkeuksellisen paljon on sitä. Joo. Mulla on kiitosaihe rukousvastauksesta viime sapatilta. Kiva kuulla. Muita käsiä en juuri nyt näe, joten käydään yhdessä rukoukseen. Niin taivallinen Isä, kiitos siitä, että tänäänkin saadaan koko seurakuntana tulla yhdessä sinun eteesi. Me, jotka olemme tässä salissa ja ne, jotka seuraavat sieltä netin välityksellä. Tuntuu, että meidän seurakunta on paljon suurempi kuin me aina ymmärretäänkään. Ja tänään valitettavasti näyttää myös siltä, että monet meidän seurakunnasta ovat sairaina. Ja Herra, halutaan pyytää voimia sinne koteihin, lohdutusta, uskoa, luottamusta ja ennen kaikkea paranemista. Sitä hyvää vointia, hyvää terveyttä, jolloin me voidaan toimia parhaimmillamme. Isä, kiitos siitä, että sinä kuulet niitä rukouksia. Isä, kiitos siitä, että kuulet myöskin tämän mummon rukouksen lastensa ja hänen itsensä ja oman asiansa puolesta. Herra, halutaan tuoda niitä meidän pyyntöjä, meidän huolia, meidän murheita sinulle ja sinun kannettavaksesi. Ja Isä, kiitos siitä, että saadaan tuoda myöskin sitä kiitosta ja ylistystä siitä, mitä on viime sapattina tapahtunut ja siitä, mitä meidän elämässä on kuluneella viikolla tapahtunut. Herra, kiitos siitä. Kiitos johdatuksesta, kiitos huolenpidosta, kiitos läsnäolosta. Mutta Isä, kaikkien näiden kiitosten ja rukousten keskellä haluamme myöskin tulla sinun eteesi lapsina, jotka tarvitsee tänäänkin sitä sinun rakkauttasi, huolenpitoa ja anteeksiantoa. Kiitos siitä, että saamme tulla täysin luottaen siihen, että sinun armosi on tänäkin päivänä vahva. Sinun armosi riittää meidän jokaisen kohdalla. Ja Herra, halutaan pyytää, että olet Pyhän Henkesi kautta läsnä. Siunaat sen, mitä me tänään yhdessä täällä tehdään. Että se voisi olla meille rakennukseksi ja rohkaisuksi toinen toisillemme. Tätä pyydämme Jeesuksen nimessä. Amen. Sitten on lasten kertomuksen aika. Lapset taitaa kyllä olla tuo toisella puolella. Katsotaan, jos me saadaan lapset tänne.
No niin, kiva, että saadaan lapsia tänne näin. No niin, siinä taisi olla. Vai tuutteko te siihen vielä? No, kiva. Onko teillä ollut hyvä joululoma? Saitteko te paljon lahjoja? Ei tullut paljon lahjoja, mutta tuli vähän kumminkin. Niinkös? No, mä kerron taas sellaisen kertomuksen semmoisesta lahja-asiasta, kun nyt kun tuo joulu on tuossa just mennyt, niin mä puhun semmoisesta lahja-asiasta. Semmoista pienestä Ville-pojasta, joka hän sanoi isälleensä, että hänen naapurilla on semmoinen hieno parkkitalo ja sillä kaverilla on paljon pikkuautoja ja hän haluaisi semmoisen pikkuauton, että hän voisi sen naapurin kanssa leikkiä siellä parkkitalossa. Ja se isille jutteli sellaista asiaa ja sitten kun isi lähti töihin, niin sitten se Ville aina kun se tuli kotiin, niin se katsoi sen laukun. Ja sitten se oli silleen, että voi harmi, täällä ei ole sitä autoa, mitä mä oon pyytänyt. Ja tätä toistui ja monta kertaa se Ville kävi aina tarkistaa se isinsä laukun ja ei siellä ollut sitä autoa, mitä se oli toivonut ja pyytänyt. Ja se oli jo vähän harmissa ja se oli sille isille silleen, että mä isi kovasti haluaisin semmoisen auton, että voisitko sä mulle ostaa semmoisen auton. Ja isi sitten vaan tuumaili, että katsotaan, että kun nyt löydän sopivan, niin katsotaan. Ja Ville aina meni sinne laukulle ja ihmetteli, että ei se isi vaan nyt osta sitä autoa hänelle. Ja sitten yhtenä päivänä isi tuli kotiin ja sillä olikin sille semmoinen auto. Ja Ville oli ihan onnessansa, että ihan mahtavaa, että toi on just semmoinen, mitä mä halusin ja toi mahtuu hienosti siellä parkkitalossa ajamaan. Ja sitten se Ville sanoi isille, että mä tiesin, että sä pystyt siihen. Tämä kertomus kertoo vähän myös siitäkin, että välillä kun me rukoillaan jotain asioita ja me ei saadakaan heti niitä vastauksia, mutta me luotetaan siihen, että se taivaan isi kyllä vastaa meidän rukouksiin ajallansa ja tavallansa. Sen takia mä nyt ajattelin kertoa tämän, että me luotetaan taivaan isään, että vaikka ne vastaukset ei tule saman tien, niin ne tulee kyllä sillä tavalla, kun Herra näkee parhaaksi. Kiitos, että kuuntelitte ja voitte mennä omille paikoille. Seuraavaksi päästään kaikki jälleen osallistumaan, on kolehdin aika ja tänään kerätään punaiseen liittouhri, keltaiseen kiinteistökolehti ja sitten tänään on se 13. sapatti ja 13. sapatin uhrilahja kootaan sinne lähetystyökolehtiin eli tuonne eteisen kaapiston koloon. Lauletaan yhdessä. Isä
Rukoillaan siunausta kerätyille varoille. Rakas taivaan Isä, kiitos huolenpidostasi ja siitä, että annat meille sen, mikä on meille tarpeen. Ota vastaan nämä varat, jotka meidän keskuudesta on kerätty ja ne kymmenykset, jotka on palautettu. Ja siunaa ne sillä tavalla, että ne tois sille taivaan valtakuntaan uusia ihmisiä. Kiitos siitä, että saadaan antaa ja palauttaa sulle siitä hyvyydestä, mitä on saatu. Jeesuksen nimessä. Amen. Ja seuraavaksi Kimolla on sitten meille kerrottavaa Jumalan sanasta. Joo, hyvää huomenta ja hyvää sapattia ja Jumalan rauhaa kaikille. Aina mielenkiintoista tulla vuoden viimeiseen sapattiin ja tietää, että taas uusi vuosi alkaa, uusi vuosi on edessä ja jostain syystä niin tämä aina houkuttelee meitä tekemään myöskin uuden vuoden lupauksia. En tiedä, oletteko te tehnyt niitä, mutta mä oon huomannut, että ja siitä on ilmeisesti oikein tilastofaktaakin olemassa, että esimerkiksi kuntosalijäsenyyksiä myydään kaikkein eniten justiin vuoden vaihteessa. Ja että kuntosaleilla tammikuu on kaikkein kiireisintä aikaa, kun ihmiset on päättäneet, että nyt mä paan itseni kuntoon, nyt mä ryhdyn, nyt mä aloitan, nyt mä teen. Mutta sitten helmikuu on jo huomattavasti hiljaisempaa, koska aina ne meidän parhaatkaan päätökset tai tavoitteet, niin ne ei kestä. Ei tapahdukaan sitä muutosta, mitä toivoisi. Ja nyt tämä vuodenvaihde on sillä lailla jännä, että multa on jo monta kertaa tässä kysytty, että no koska sä pidät sen sun jäähyväissaarnas? Koska sä nyt vihdoinkin jäät sinne eläkkeelle ja niin edelleen. Ja mä oon tehnyt tätä tämmöisen pitkän kaavan mukaan. Mä oon varmaan jo pari vuotta puhunut siitä ja aina vaan tuntuu, että se on jotenkin vaiheessaan, että koska jää ja koska ei. Mutta tavallaan taas kerran miettii sitä, että mitä on ikään kuin tehnyt ja toisaalta mitä haluaisi tehdä nyt jatkossa. Ja tätä asiaa ei oikeastaan yhtään helpottanut se, että mä sain joululahjaksi kirjan nimeltään Isä. Mutta kun mä avasin tämän kirjan, niin tämä oli oikeastaan tyhjää täynnä. Täällä ei kerrottu mitään isästä, vaan tämä oli kirja, jossa isän, eli mun pitäisi kirjoittaa tämä kirja täyteen sitä, että mitä mun elämä on ollut. Ja täällä on ihan mielenkiintoisia kysymyksiä. Tämä on nimittäin täynnä kysymyksiä, johon pitäisi löytää vastaukset ja ikään kuin kirjoittaa tämä kirja. Paljon helpommalla olisi päässyt, jos olisi vaan voinut lukea kirjan, mutta nyt pitäisi kirjoittaa semmoinen. Mutta samalla tajus sen, että on hyvä katsoa välillä taaksepäin ja ikään kuin miettiä, että miksi mä oon tässä, missä mä oon nyt. Ja sitten taas toisaalta miettiä, että miten tästä eteenpäin. Ja vaikka kuinka helposti sitä ajattelee, että okei, no mulla ei ehkä ole enää kauheasti annettavaa, taikka mulla ei ole niin paljon enää semmoista energiaa, mitä mä voisin käyttää johonkin, taikka mä en enää voi tehdä kauhean isoja suunnitelmia, niin silti meillä kaikilla on tämä päivä ja sitten on te huominen. Huomisestahan me ei mitään tiedetä, mutta että aina jotain voidaan suunnitella ja ajatella. Ja kun mä mietin tätä, niin päädyin tuonne Galattalaiskirjeen 5. lukuun, jossa puhutaan hengen hedelmistä. Ja siellä ikään kuin kuvaillaan sitä, että minkälainen on se ihminen, minkälainen on se uskova, jonka elämässä
usko on saanut tehdä tehtävänsä, jonka elämässä Jeesus on päässyt vaikuttamaan, jonka elämässä näkyy hengen hedelmä. Ja rupesinkin miettimään, että olisi aika upeaa, jos sen sijaan, että tälle vuodelle tekee niitä lupauksia, että nyt mä paan itseni kuntoon, mä lenkkeilen niin ja niin paljon, mä syön noin ja noin paljon, mä rupean lukemaan niin ja niin paljon ja teen tällaisia lupauksia, niin mitä jos lähtisikin ajattelemaan, että millä tavalla tulevana vuonna se hengen hedelmä voisi näkyä paremmin kuin mitä se on näkynyt tähän asti. Ja tämä on jännä. Kun otetaan tämä Galattalaiskirjeen 5. luku, niin jakeessa 22, missä Paavali aloittaa tämän, niin hän sanoo, että hengen hedelmää ovat rakkaus, ilo ja niin edelleen. Mä jotenkin hämmennyin siitä, kun mä tätä lueskelin viikon aikana, että toi hedelmä onkin yksikössä. Se voisi kääntää niin, että hengen hedelmä on. Ja sitten luetellaan kuitenkin ikään kuin monta hedelmää. Suomeksi tämä on onnistuttu kääntämään aika hyvin. Ei sanotakaan, että hengen hedelmä, vaan hengen hedelmää ovat nämä. Ja aika jännä, että Paavali ottaa vertauskuvan luonnosta, kasvusta. Siis hedelmäthän kasvaa. Ne kasvaa puussa. Ja jos ajattelee puuta, jos ajattelee sitä koko kiertokulkua, että se siitä siemenestä lähtee kasvamaan puuksi, saattaa kestää vuosia ennen kuin se rupeaa vihdoin tuottaa hedelmää ja ennen kuin se hedelmä on näkyvissä. Niin Paavali ottaa tällaisen vertauskuvan. Hänhän olisi voinut sanoa, että hengen toiminta on kuin rakennus, joka rakennetaan, jonka työmiehet rakensi ja siitä tuli suuri rakennus. Mutta hän ei käytäkään niin kuin tällaista kielikuvaa, että sitä niin kuin jollain tavalla rakennettaisiin, tai että hengen hedelmä on niin kuin kivikasa, joka kootaan tonne ulos, kun sinne viedään niitä. Vaan hän käyttää kielikuvaa, jossa on hyvin hidas, käytännössä niin kuin näkymätön toiminta. Kasvua on hirveän vaikea huomata. Kun me huomataan joku noista lapsista vuoden tai kahden, me ei olla pari vuoteen nähty, niin me ollaan aina, että wow, sähän oot kasvanut. Mutta se lapsi itse on ihan ihmeissä, että en mä ole mitään, tämmöinenhän mä oon ollut aina. On itse hirveän vaikea huomata sitä kasvua. Muistan joskus aikanaan, kun harrasti urheilua ja harrasti yleisurheilua ja varsinkin nämä lyhyen matkan juoksut 100 metriä oli ihan niitä suosikkilajeja. Ja vuodesta toiseen kun juoksi, niin aina tuntui, että mä juoksen täysiä. Mä juoksen aina yhtä kovaa. Mutta silti kello rupesi näyttämään, että ei, kun sä juoksit vähän kovempaa kuin viimeksi. Tänä vuonna sä juoksit vähän kovempaa kuin viime vuonna. Vaikka itse ei huomannut sitä, että mä juoksen kovempaa. Koska jotenkin se kehitys oli niin huomaamatonta. Se oli hiljasta, se tapahtui pikkuhiljaa, itse ei tajunnut sitä. Ja nyt tässä Paavali valitsee nimenomaan tämmöisen kielikuvan, että hengen vaikutus, pyhän hengen vaikutus, se on hiljasta. Tulee se kasvaa vähitellen. Ja läheskään aina me ei huomata sitä itse. Joskus muut ihmiset saattaa huomata, mutta monta kertaa myöskin joutuu pettymään siihen, että tajuaa, että ei olekaan niin paljon kasvua tapahtunut kuin olisi voinut. Ja mä ajattelin, että mä teen nyt sillä tavalla, että mä käyn, mä selitän vähän.
Tällä viikolla, kun mä tätä lähdin käymään läpi, niin mä menin tietysti erilaisiin sanakirjoihin ja kommentaareihin, jotka selitti, että mitä tarkoittaa esimerkiksi tässä rakkaus tai ilo. Koska mehän annetaan niille niin kuin tietty selitys. Se merkitsee meille jotain. Mutta mitä se merkitsi Paavalille, kun Paavali kirjoitti sen sanan tonne? Ja me joudutaan vähän niin kuin kysymään ja miettimään, niin kuin ikään kuin kysymään Paavalilta, että mitä sä tarkoitit tuolla sanalla? Me joudutaan tekemään suomeksikin sitä joskus. Mä mietin esimerkiksi semmoista sanaparia kuin huomaavaisuus ja kohteliaisuus. Mikä ero on huomaavaisuudella ja kohteliaisuudella? Mä luulen, että suurin osa meistä antaisi pikkusen erilaisen selityksen. Jollekin huomaavaisuus merkitsee yhtä asiaa, ja jos mä joutuisin selittämään, niin mä sanoisin, että kohteliaisuus on enemmän mekaanista. Joku on oppinut kohteliaaksi ja on kohtelias, ja siinä ei paljon ole tunteet mukana. Ja mulle taas huomaavaisuus on sitä, että se tulee enemmän sydämestä ja haluaa huomioida toisen ihmisen. Vaikka lopputulos voisi olla ihan sama. Molemmat tekee samoja asioita. Mutta sen sanan sävy, sen sanan sisältö on pikkusen erilainen. Ja nyt jos me katsotaan näiden hedelmän sisältöä, niin ihan ensimmäisenä, tai oikeastaan vielä pieni selitys tähän. Mä löysin netistä mielenkiintoisen artikkelin, jossa oli katsottu jokaista sanaa, mitä se tarkoittaa. Sitten he oli miettineet siihen, että mikä on tämän vastakohta. Mikä on se vastakohta? Mutta sitten he oli myöskin miettineet, mikä mun mielestä oli todella mielenkiintoista, että mikä on tämän sanan väärennös. Eli jos nyt otetaan tämä suomalainen sana kohteliaisuus, niin te tiedätte, minkälaista on kohteliaisuus. No mikä on se vastakohta? Se olisi ehkä tylyys tai joku tällainen. No mikä se olisi kohteliaisuuden väärennös? Eli ollaan ikään kuin kohteliaita, mutta tosiasiassa ei olla kuitenkaan. Ja mun mielestä oli mielenkiintoista, että näistä jokaisesta hedelmästä oli löydetty se sisältö, sen vastakohta ja mikä on sen väärennös. Ja mä haluaisin pikkusen käydä näitä nyt läpi. Ensimmäinen sana, ensimmäinen hedelmä, rakkaus. Ja te voitte arvata jo, että mitä kreikankielistä sanaa siinä käytetään. Näistä on puhuttu niin monta kertaa. Se on se agape. Se on se jumalallinen rakkaus. Se on sellaista rakkautta, joka rakastaa siitä huolimatta, minkälainen se toinen on. Joku ihminen saattaa olla teille tyly, tehdä niin sanotusti oharit tai pettää teidän luottamuksen. Ja siitä huolimatta te rakastatte häntä. Tämä on agape, tämä on jumalallista rakkautta. Tämä ei synny ihmiselle itsestään. Mutta tässä Paavali sanoo, että sitten kun Pyhä Henki alkaa vaikuttaa meissä, niin tällainenkin rakkaus voi olla mahdollista. Että me rakastetaan ihmisiä, vihollisia. Eli se on sen sisältö. Hengen hedelmää on rakkaus. Mikä se olisi sitten sen vastakohta? Se olisi varmaan se, että käytetään ihmisiä hyväksi. Hyväksikäyttö. No mikä se olisi tämän rakkauden ikään kuin väärennös? Ja tässä artikkelissa esitettiin, että se on sitä, että minä rakastan, jotta mä saan jotain.
Jotta mä saan vastarakkautta, tai se, että miltä se saa minut tuntemaan, tai mitä mä hyödyn siitä, tai että se on ikään kuin vaihtokauppaa. Ja tuntuu, että rakkaudessakin ihminen ei ole aina liikkeellä niin sanotusti pyyteettömästi, vaan että se voi olla vaihtokauppaa. Mutta tässä Paavali sanoo, että silloin kun rakkaus on hengen hedelmä, niin se on pyyteetöntä. Mä rakastan sitä toista, on se minkälainen tahansa mua kohtaan. Mennään seuraavaan hedelmään. Ilo. Sillekin on tietysti kreikankielinen sana xara. En tiedä, tarvitseeko sitä muistaa. Mutta tämä ilo, mistä Paavali tässä puhuu, on iloa Jumalasta, iloa pelastuksesta, iloa Jeesuksesta, ihan vaan iloa siitä, että hän on olemassa, hän on koskettanut mun elämää. Jeesus on kuollut, Jeesus on ylösnoussut. Mä tiedän, että kaikki tulee päätymään hyvin lopulta. Se on iloa hänestä ja hänessä. Tämä on se merkitys tälle ilolle. No mikä tämän vastakohta on? Se olisi lähinnä toivottomuus, ahdistus. Ja jos mä ajattelen maailmaa tänä päivänä, niin aika helppo on nähdä toivottomuutta, nähdä ahdistusta. Ja välillä tuntuu, että meillä kristityilläkään se ilo ei ole niin kuin se päällimmäinen hedelmä. No mikä on sitten sen väärennös? Ja tämä oli mun mielestä mielenkiintoista, koska siinä artikkelissa oli ajateltu näin, että se väärennös, ilon väärennös, on sitä, kun me nautitaan siunauksista, joita me ollaan saatu. Ja tätä pitää vähän selittää. Koska totta kai on oikein, että jos me ollaan saatu kokea jotain Jumalan siunausta, jotain Jumalan huomiota, me ollaan koettu, että Jumala ratkaisi tämän asian, Jumala johti tässä asiassa, on hyväkin kokea siitä iloa ja riemua. Mutta jos se meidän ilo perustuu sille, että nyt mä koen Jumalan siunauksen, mä voin olla iloinen, nyt Jumala on hiljaa. Ei ole mitään syytä iloita. Nyt Jumala ei vastannut mun rukoukseen. Ei todellakaan ole syytä iloita. Eli se, että jos se ilo perustuu sille, mitä me ikään kuin saadaan ja koetaan, mutta se ei perustukaan sille, kuka Jumala on, kuka Isä on ja mitä hän on. Ja te huomaatte, että siinä on loppujen lopuksi aika iso ero, että mihin se meidän ilo perustuu. Ja tuntuu, että aika helposti se lipsahtaa sen väärennöksen puolelle. Sille, että se ilo on riippuvainen elämän tilanteesta. Siitä, että mitä mulle tapahtuu tai mitä mulle käy. Ja sen seurauksena me sitten mennään ylös ja alas. Kun Jumalan suunnitelma oli sitä, että voidaan elää siinä ilossa jatkuvasti joka päivä. Ja Paavali sanoo, että se on hengen hedelmää, tämä ilo. No seuraavaksi on rauha. Ja sillekin on kreikkalainen sana, ei reene, Irene. Nimi Irene on niin kuin periaatteessa, se tarkoittaa rauhaa. Aika tyypillinenkin naisen nimi. Rauha. Minkälaisesta rauhasta tässä Paavali puhuu? Luottamus ja lepo Jumalan viisaudessa ja siitä, että Jumala hallitsee. Mun asiat on Jumalan kädessä.
mun ei tarvitse huolehtia. Mun ei tarvitse ahdistua. Mulla on rauha. Tämä on vaikeaa, eikö niin? Koska tuntuu, että miten me voidaan elää, jos me ei huolehdita. Onko asiat kunnossa? Tapahtuuko näin? Meneekö näin? Mulla on matkasuunnitelmia, taikka mulla on jotain lomasuunnitelmia, taikka mulla on suunnitelmia mun työn suhteen tai muuta. Ja me saatetaan ahdistua siitä, koska meillä on varmoja, saadaanko me se onnistumaan ja saadaanko me se menemään. Mutta tämä rauha, josta Paavali puhuu hengen hedelmänä, on sitä, että mun ei tarvitse ahdistua siitä. Mä voin luottaa siihen, että mun asiat on Jumalan kädessä. Sen vastakohta on tietysti ahdistus ja huoli. Mutta mikä on väärennös? Mikä on tämän rauhan väärennös? Ja tässä artikkelissa sanottiin, että se on lähinnä välinpitämättömyys. Tai tämmöinen apatia. Se on ihan sama. Meni miten meni, se on ihan sama. Ei mun tarvitse välittää. Okei, pinnallisestihan tuo saattaa näyttää siltä, että okei, no nyt mulla on rauha elämässä, kun mä en kerran välitä mistään ja se on ihan sama, miten se menee. Mutta ei, tämä ei ole sitä rauhaa, mitä Jumala haluaa antaa. Hän ei halua, että me päädytään niin kuin apatiaan tai tämmöiseen niin kuin välinpitämättömyyteen. Vaan siitä, että me voidaan nauttia siitä rauhasta, jonka Jumala meille antaa. Seuraavaksi oli kärsivällisyys. Makrothymia. No mä luulen, että se ei herätä mitään mielikuvia meille. Mutta tämä on kyky kohdata vastoinkäymisiä, kärsiä iloiten ja myöskin kärsivällisyyttä ihmisiä kohtaan. Kärsivällisyyttä ihmisiä kohtaan silloin, kun ne pettää meidän luottamuksen. Ne ei toimikaan niin kuin me toivotaan, että ne toimisi. Jumalallista kärsivällisyyttä. Ja sen vastakohtahan on aika ilmeinen. Se on katkeruus. Katkeruus Jumalaa kohtaan. Katkeruus ihmisiä kohtaan. Mutta mikä on sen väärennös? Kyynisyys. Ja taas on niin kuin helppo huomata, että kuinka tuntuu, että tänä päivänä ihmisen on niin helppo olla kyyninen. Ja tietyllä tavalla suojata itseänsä sillä niin kuin kyynisyyden verholla tai suojalla tai sillä kyynisyyden seinällä. Mutta taaskin Jumala sanoo, että se ei ole hengenhedelmää. Se, että sä päästyt kyynisyyteen, niin asiat ei ole hyvin. Vaan hän haluaa antaa meille sitä jumalallista kärsivällisyyttä. Seuraava oli ystävällisyys. Ja se sana, mitä tässä on käytetty, Christotes, tai sinne päin. En ole nyt ihan varma tuosta kreikan ääntämyksestä, mutta tarkoittaa pitkälti sitä, että se on tämmöistä käytännön ystävällisyyttä. Käytännön ystävällisyyttä niin pitkälle, että mä oon valmis olemaan haavoittuva. Että mä oon ystävällinen, vaikka se paljastaa mut, tai vaikka se saa mut haavoittuvaan tilanteeseen, tai vaikka mä joudun loukatuksi sen takia, että mä toimin ystävällisesti. Tämä on se ajatus tämän sanan niin kuin takana, sellaista ystävällisyyttä. No mikä sen vastakohta on? Se on kateus,
ja kyvyttömyys iloita toisen menestyksestä. Ja se on jännä, kuinka helposti menee tänne vastakohdan puolelle. Se, että iloitseekin siitä, että taikka ei osaa iloita siitä, että toinen menestyy. Tai on kateellinen sille, mitä toisella on. Ja jos nämä on niitä tunteita, mitä meissä herää, niin taas joutuu niin kuin toteamaan, että se Jumalan pyhä henki ei ole saanut sijaa. Se ei ole päässyt tuottamaan sitä hedelmää. No mikä se on se väärennös? Mikä on tämän jumalallisen ystävällisyyden väärennös? Se on manipulointi. Joo, ikään kuin ollaan ystävällisiä, mutta ollaan ystävällisiä, koska halutaan jotain. Halutaan vaikuttaa ihmisiin tai muuta. Se on manipulointia. Ja taas voi niin kuin sanoa, että joo, tämä ei ole sitä hengen hedelmää. Tämä ei ole sitä, mitä Jumala haki. Mutta helposti me päädytään sinne väärennöksen puolelle. Hyvyys. Sekin mainitaan täällä hengen hedelminä. Hyvyys. Agathosynee. Se on rehellisyyttä, läpinäkyvyyttä. Siis ei ensisijaisesti sitä, että mä oon hyvä jollekin toiselle, vaan että mä oon hyvä. Musta näkyy, tai mä oon rehellinen, mä oon läpinäkyvä. Se kuka mä oon, niin mä oon aina sitä. Elän niiden periaatteideni mukaan. Ja ihmiset tietää, mitä ne saa, kun ne saa mut. Mikäs tämän vastakohta on? Se oikeastaan aika helppo todeta. Se on se, mistä meitä kristittyjä helposti syytetään. Ihmiset, jotka ei kuulu meidän seurakuntaan, niin ne niin kuin ikään kuin olettaa, että kristityt on hyviä. Siinä mielessä, että ne on rehellisiä, ne on läpinäkyviä. Ja niinpä ne syyttää helposti, että ne on tekopyhiä. Se on se vastakohta. Ikään kuin näyttää, kuvittelee, mä ikään kuin olen hyvä, mutta ei olekaan. Mutta se, mikä siinä artikkelissa oli mielenkiintoista, oli se, että tällekin oli etsitty väärennös. Mikä on ikään kuin tämmöistä väärää hyvyyttä? Ja mun mielestä se oli mielenkiintoista, että he näki sen, että väärää hyvyyttä on totuus ilman rakkautta. Ja mä tiedän, että joskus tuntuu, että mun pitää saada sanoa suorat sanat. Mun pitää sanoa totuus. Mutta jos totuus ei sisällä sitä rakkautta tai sitä todellista huolta siitä ihmisestä, sitä, että mä teen tämän oikeasti, koska mä rakastan sua, niin se on vääränlaista hyvyyttä. Uskollisuus. Pistis. Lojaalisuutta, rohkeutta, periaatteellisuutta, luotettavuutta, sitä, että pitää sanansa. Ja sen vastakohta olisi tämmöinen opportunisti, hyvän sään ystävä. Joo, ollaan ystäviä, ollaan kavereita nyt. Mutta mä käännän kyllä heti selkäni, kun sulla rupeaa menee huonosti, taikka sitten se ei enää minua kiinnosta.
tämmöiselle uskollisuudelle on lojaalisuus silloin, kun pitäisi olla valmis puuttumaan väärinkäytöksiin. Eli ollaan lojaaleja, ei haluta niin sanotusti nostaa kissaa pöydälle, ei haluta puuttua väärinkäytöksiin. Niin tämän artikkelin mukaan niin se on tämän uskollisuuden niin kuin väärinkäytöstä, se uskollisuuden väärin ymmärrys. Lempeys. Itsensä unohtaminen. Ja tästä oli mielenkiintoisia kuvauksia, kun kuvattiin, että missä yhteydessä käytetään sanaa lempeys siellä kreikkalaisessa kulttuurissa. Ja hyvin usein sitä käytettiin silloin, kun joku villieläin oli kesytetty. Hevosesta oli tullut työhevonen taikka ratsu. Niin puhuttiin, että nyt tästä hevosesta on tullut lempeä. Ja se ajatus tässä lempeydessä on se, että kun Jumala on saanut kesyttää meidät, kun Jumala on saanut ikään kuin rauhoittaa meidät, niin että me ollaan valmiita unohtamaan itsemme. Ja ollaan valmiita ikään kuin elämään siinä Jumalan suunnitelmassa, Jumalan totuudessa. Mikä on se vastakohta? Ylemmyyden tunto. Minä olen maailman napa. Tiedätkö, kaikki pyörii mun ympärillä. Joka asia, niin minä ensin. Se on tässä tämän lempeyden vastakohta. Ja sen väärennös olisi tämmöinen itsekeskeisyys ja itseriittoisuus. Itsehillintä. Viimeinen. Kyky keskittyä tärkeisiin ja oleellisiin asioihin kaaoksen keskellä. Okei, no tota pitää pikkusen ehkä selittää. Se on ehkä kyky valita oleellisimmat asiat. Kun tuntuu, että jokaisen meidän kohdalla niin kuin on hirmuisesti vaatimuksia ja tekemistä olisi ja pitäisi mennä sinne ja tänne ja mua pyydetään. Millä tavalla sä valitset sen, mikä on oleellista? Mikä on tärkeää? No, esimerkiksi se, että miksi te valitsette tulla Jumalan palvelukseen? Miksi te valitsette tulla tänne? Todennäköisesti te asetatte tämän tärkeämmäksi kuin jonkun kauppareissun tai joku muu, mikä mun pitäisi tehdä tai hoitaa tai joku muu asia. Te valitsette. Ja se perusajatus ikään kuin tässä itsehillinnässä on se, että mä osaan valita arvojeni pohjalta ne oleelliset, ne tärkeät asiat, ne millä on merkitystä. Ja toisaalta torjua sen, millä ei ole merkitystä. Sen sälän, sen turhan, se millä mua niin kuin kiusataan jatkuvasti, niin mä kykenen torjumaan sen ja keskittymään siihen oleelliseen. Ja sen vastakohta olisi tämmöinen impulsiivisuus ja kontrolloimattomuus. Että aina mennään mukaan sinne ja tänne ja poukkoillaan joka paikkaan. Niin tämä olisi tämän hengen hedelmän vastakohta, joka on itsehillintä. Mutta mikä on tämä väärennös? Ja nyt tullaan näihin uuden vuoden lupauksiin. Tämän väärennös on tahdon voima. Tiedätkö, että minä teen asiat tahdon voimalla. Mä päätän ja mä pidän kiinni ja mä hoidan. Ja ajatellaan, että tämä olisi nyt itsehillintää. Jotkut meistä kykenee muuttamaan elämää tahdonvoimalla. Jotkut on sanonut, että tarvitaan noin 40 vuorokautta, niin jostain asiasta tulee meille tapa. Jos mä haluan
Okei, otetaan henkilökohtainen esimerkki. Siitä huolimatta, että on nuoruudessani paljon urheillut, niin mulla oli aina lenkkeilymyrkkyä. Mä en olisi millään halunnut lähteä yksin juoksemaan tonne tielle tai kadulle. Mutta mä kokeilin joskus, että tuleeko tästä koskaan kivaa. Ja muistan, että se vei tommosen 1,5 kuukautta, kun siitä rupesi nauttimaan ja siitä tuli tapa. Ja mä oon myöhemmin huomannut, että se on oikeastaan semmoinen aikamoinen nyrkkisääntö, että tuommoinen reilu 40 vuorokautta, jos me jotain tapaa tehdään säännöllisesti, niin pikkuhiljaa siitä rupeaa tulemaan meille tapa, me omaksutaan se. Tämä on tavallaan tämmöinen tahdon voimalla muuttuminen. Silloin kun aloitetaan se kuntosalikuuri tammikuussa, jos me ei jakseta painaa sinne helmikuun puoleen väliin asti, niin siitä ei ehdi tulla meille tapaa. Ja se helposti lässähtää. Nyt kun Jumala puhuu ja Paavali puhuu tässä hengen hedelmistä, niin hän ei puhu sillä tavalla, että nyt tästä eteenpäin me koitetaan puristaa itsestämme nämä esiin. Koitetaan olla rakkaudellisempia ja iloisempia. Ja, se ei tule sitä kautta. Vaan se koko Raamatun ajatus on se, että jos me päästään lähemmäksi Jumalaa, jos me päästään lähemmäksi Jeesusta, niin hengen hedelmiä alkaa kasvamaan. Se alkaa tuottamaan sitä hedelmää. Se ei näy yhtäkkiä. Se tulee hitaasti. Se tulee ajan kuluessa. Mutta me voidaan olla varmoja siitä, että sitä tapahtuu. Ihan oikeasti tapahtuu. Ja meidän tehtävä on tavallaan saattaa itsemme oikeaan ympäristöön, oikeisiin olosuhteisiin. Se, että me annetaan Jumalalle mahdollisuus. Me annetaan Jeesukselle mahdollisuus vaikuttaa meidän mieleen, vaikuttaa meidän sydämeen. Niin hän ikään kuin takaa, että hedelmää tulee. Hengen hedelmät tulee näkyviin. Rukoillaan yhdessä. Niin taivaan Isä, kiitos siitä, että saadaan kutsua sinua isäksi. Ja Isä, kiitos siitä, että sinä olet kirjoittanut kirjan. Siitä, että kuka sinä olet, millainen sinä olet, mitä sinä haluat meille. Ja Isä, auta meitä uskomaan ja luottamaan siihen, hyväksymään sen, nauttimaan siitä, iloitsemaan siitä, että kuka sinä olet. Ja Herra, anna meille sitä sydämen halua olla sinun lähelläsi, koska me tiedämme, että mitään muuta sinä et halua niin paljon kuin olla meidän lähellämme. Sinä olet se, joka seisot ovella ja kolkutat, että me avattaisiin ovi ja sinä voisit astua sisään ja voisimme aterioida yhdessä. Herra, anna meille sitä mieltä tänään Jeesuksen nimessä. Amen. Meidän Jumalanpalvelus tänään päättyy Lasse Heikkilän säveltämään ja sanottamaan lauluun Täällä Pohjantähden alla. Ja tämän laulun 3. säkeistössä tiivistyy mun mielestä tämän laulun perussanoma siitä, että meillä on tulevaisuus ja toivo, riippumatta siitä, mitä meidän elämässä on menossa ja minkälainen meidän elämäntilanne on. Niin meillä on toivo. Ja se on ihan semmoinen loputon kaivo, minkä äärelle voi mennä ihan milloin vaan.
Lauletaan yhdessä täällä Pohjan tähden alla, ja jos koet, että haluat nousta seisomaan, niin nouse seisomaan loppulauluajaksi. Muutama seurakunnallinen ilmoitus. Silloin parin päivän perästä meillä on Rakkauden kädenjälki-tapahtuma kello 17 ja toivon, että näen kaikki teidät silloin paikalla. Täällä meillä on luvassa musiikkia ja sitten haluatko hyvän tekijäksi raamattuvisailu. Ja tämä Rakkauden kädenjälki-tapahtuma on sitä varten meidän seurakunnan yhteinen asia, että me kerätään sympatialle silloin rahaa. Lupauksia on tehty jo mulle jonkun verran ja sinne
tilillekin on laitettu jo rahaa, mutta lisää vielä tarvittaisiin. Sympatialla tehdään niin paljon hyvää ympäri maailmaa ja täällä Suomessakin, että on tosi ihanaa, että meillä on tämmöinen mahdollisuus, johon me voidaan varojamme laittaa. Ja kello 17 silloin maanantaina täällä tavataan. Mutta jos haluat lahjoittaa ja tehdä lupauksen jo siitä lahjoitusmäärästä, minkä annat, niin sen voi tehdä meidän tuon ryhmän kautta. Orvo tuolla väläyttikin, että liittykää ihmeessä meidän WhatsApp-ryhmään, jos ette vielä siellä ole, niin siellä on ohjeet siitä tai sitten saatte multa ohjeet myöskin. Tärkeää käyttää semmoista meidän omaa viitenumeroa kuin 11170, eli 11170. Muuten se sympatialahjoitustili on kaikille sama. Ja toivon teille kaikille nyt tulevalle viikolle oikein siunausta ja liikuntasalivuorot on käytössä normaalisti viikon aikana, paitsi silloin maanantaina. Ja sitten ensi sapattina täällä tavataan taas yhdessä ja kiitos menneestä vuodesta jokaiselle ja siunattua tulevaa vuotta. Ja kuunnellaan loppusoitto.